Ja näin, naiset 18 vuotta ensimmäinen kilpailija Petra Nurmisen CH:sta. Ja vasen talo näyttää väliajan 12.03, 100 metriä. 200 metriä, 19.52. Aika hyvä aika, alle 20 metriä on 200 metriä. Ja sitten seuraava onkin sitten loppuaika. Petra jaksaa ja valmentajat jaksaa ja 41.60 on nyt sitten tämän sarjan ensimmäinen aika. Ja sitä lähtee sitten tavoittelemaan seuraavana Cecilia Lentilä, Iikko 32. Ja näin on matkalla Cecilia Lentilä. Iikosta 41.60 oli toi Petran ensimmäinen aika tässä sarjassa ja nyt sitten Cecilia tavoittelee sitä 200 metriä 19.67 suunnilleen samoja metriä kuin mitä tuossa Petran ajossa, mutta nyt sitten on vielä 300 metriä tämän 200 metrin väliajan jälkeen. Ja näin tulee sitten Cecilia maaliin tänne pohjoiskarteeseen. Ja kello pysähtyy aikaan 42.07, eli Cecilia meni toiseksi. Ja näin, Wilhelmina Suvisarjo toinen startti tänään. 11.45, 100 metriä. 18.86, 200 metriä, tällä hetkellä nopein väliaika. Ja näin tuli maaliin, 41.68. Ja näin starttasi Viivi Puskala CCH:sta ja valmistautui Iina Väyrynen, meidän huikuri. Ja Viivin 200 metriä oli aika 19.42. Seuraava 300 metriä kaiken muuttaa voi. Ja Viivin loppuaika 42.01. Ja näin, Iina Väyrynen, joka voitti jo tuossa äsken tämän 16 sarjan, lähtee tavoittelemaan naisen 18 sarjan mitaleja. Ja ensimmäinen 200 metriä on väliaika 20.03. Ja näiden 18 sarjan naisten jälkeen on vuorossa naisten 500 metriä finaaliin. Heidi Ilmarinen, Heidi Onger, Anmari Saarinen, Heidi Savovaara ja Anna Hyvärinen, Elisa Turunen ja Pia Pensaari. Valmistautukaa. Ja näin tulee sitten Iina Väyrynen maaliin 41.87. Ja näin kellot käynnistyivät ja jännitys. Meidän huikurin taustajoukossa on korkealla, mutta myöskin kilpailua johtavan Petra Nurmen taustajoukossa ja Petralla itsellään jännitys on korkealla. Suomen mestaruus on katkolla. Väliaika 21.07, 200 metriä. Yeah.
Ja näin ne hukuri ajaa sitten tämä viimeinen tuonne Pohjois-Karteeseen 42 ja tänne ja 43, 44, 22 on aika. Joo, Petra Nurmi on Suomen mestari, naiset kansan.